ja sataa. Sitten tos taas menoa. Uusi päivä, uudet kuvaukset ja sitä rataa. Tänään olisi tarkoitus mennä tonne Vallila Wonderlandiin. On tapetilla semmonen vähän niinku mainosvideo, selitysvideo, missä yhdistetään sekä puhuvaa päätä että myös animointia. Tää on yhden animoitsijan kanssa ensimmäinen yhteinen projekti, mitä me ollaan tekemässä, ja tästä pitää kyllä saada hienoa. Me haluttiin tähän näihin puhuvapää-osioihin vähän semmoista high-tech hienoa vibaa, niin pyydettiin tuolta Vallila Wonderlandin cowork-tiloista, että päästäisikö sinne vähän aulaan, niin saataisiin vähän semmoista isoa avaruutta niihin tiloihin. Ja ne oli niin kilttejä, että ne päästiin, että kunhan vaan 10:30 ennen kuin alkaa toi lounas, niin ollaan pois sitten ja mehän ollaan. Et 8 tähdätään sinne ja sit rupee pystyttelemään settiä. Itse settihan on hyvin perinteinen. Ainoa minkä nyt otan ekstrana, niin on toi tommonen iso. No itse asiassa käytetään kuvausten taustalla, mutta semmonen toisella puolella musta ja toisella valkoinen. Lähinnä se, että kun jos se on semmonen iso avaratila, niin saa sitten toisen puolen tummaksi, jos haluaa, niin otan varmuuden vuoksi mukaan. Sitten toinen, mikä on nyt sitten uusi, niin yhdeltä friendiltä sain suht halvalla aika hyvän prompterin, niin se on tossa uutena mukana. Ei sen ihmeempää, mä laitan romut autoon ja lähdetään liikenteeseen. Tämän päivän asiakas on semmonen mulle suht uusi asiakas, nyt tää on heille toinen keikka. Ja ensimmäinen keikka oli semmonen, että ne vaan halus semmosen no se oli kyllä. Tämän päivän asiakas se onkin hemmetin mukava kaveri ja todella mielenkiintoinen konsepti siinä firmassa, että ne yrittää olla vähän paremmin pulssilla, mitä firmoissa tapahtuu. Semmoinen työkalu HR ja mitä on heidän kanssaan juttua siitä käynyt, niin kyllä se aika päräyttävä oloinen, että se on oikeasti semmoisen vähän magneettiskannauksen firmalle saa tehtyä se palvelu. Mä heille on yhden videon tehnyt aikaisemminkin, se oli semmonen, no se eka piti olla asiakasrefe, mut sit se levisikin silleen, että piti olla sekä haastattelija että haastateltava molemmat kuvissa. Ja siinä olikin sehän ihan eri tilanne kuvata yhtä ihmistä samaan aikaan kuin kahta ihmistä samaan aikaan, niin se voi. Kyllä se oli erikoiskeikka ja joutui vähän juoksemaan ja onneksi siellä paikan päällä sattui olla yksi ylimääräinen kamera, niin sai sen tyylillä hoidettua, mutta kyllä siinä joutui vähän silloin sykkimään ja sen jälkeen onkin sitten tullut lyötyä tonne varareppuun vielä yksi ylimääräinen kamera, että jos tämmönen tilanne tulee jatkossa niin eipä sitten enää yllätä uudelleen. Ja tää on kans muuten tosi tää on kans tärkeä keikka, vähän niinku on tonne linkkariin kirjoitellut, että jokainen keikka on friikulle vähän semmonen erä- ja ottelupallo, niin omalla tavallaan tääkin on sitä, että kun ollaan sitä pilottiprokkista tekemässä ja animaattori friendin kanssa, niin tästä kyllä pitää saada tosi hyvän näköistä kuvaa ja on kyllä tosi innoissani, koska itse tila näytti tosi hienolta, niin kyllä mä uskon, että siitä saadaan kans tosi hyvän näköinen. En mä oikein jaksa epäillä, että miksei sais, jos on komeen näköinen malli ja komeen näköiset tilat, niin kyllä siinä nyt ainakin 2 aika hyvää rastia on lyöty ruutuun jo. Ja tän jos sit saa natsaamaan hyvin, niin tästä saadaan hyvä asiakasrefe, millä saadaan näitä tämmösiä projekteja sit jatkossa vähän ehkä helpommin kaupaksi, kun ei tarvi vaan kertoa hirveän lennokkaasti, että mitä sitä ollaan tekemässä. Vaan voi näyttää, että tommosta korkeamman tason projektia. Ja tästä on kyllä tulos hienoja. Ja se animaattorikaveri on hemmetin mukava, joka on mielellään painaa tulostaululle. Ja oikeastaan tää nyt on yrittäjäuran ensimmäinen keikka, että silleen jännät paikat, mutta eipä se nyt oli nyt ollut yrittäjä tai ei, niin eipä se nyt kuvaaminen ole siitä oikein mihinkään muuttunut. Et samalla lailla
se menee. Osoitat kameraa sinne päin ja painat nappiin, niin rupeaa asioita tapahtuu. Noin niinkö yksinkertaistetussa versiossa. Kyllä siinä odotetaan mitä tapahtuu, koska tästä voi tulla hieno projekti. Ja mulla on aika hyvä kutina tästä. Aika hyvä kutina ja meillä on periaatteessa 2,5 tuntia aikaa, niin jos vaikka tunninkin käyttää siihen setin rakentamiseen, joka on aika hyvä määrä, niin kuin se puhuva pääsetin kuvaa sekä 35 millisellä niin suoraan edestä ja 85 millisellä sivusta, että se on se aika perusratkaisu. Mutta sitten tekee myös niin, että kuvaa 28 millisellä sivusta, että saa sen niin henkilön kunnolla esiin, jos tila on tosi hieno, niin ne näyttää tosi komeat ne kuvat. Ja sitten edestä myös niin 50 millisellä, että saa vähän semmosen tiukemman rajauksen, että jos sinne tulee jotain, siis piikissä tulee jotain tosi voimakkaita heittoja, niin saa ne sitten oikein voimaa niihin. Et tehdään nyt, kun tehdään hyvin, kun täällä tänne asti tullaan, niin miksei nyt sit saman tietenkin sitä oikein kunnolla. Lähdetään kurkkaan mitä saadaan aikaa. Kyllä tää on nää on hienoja päiviä, kun pääsee kuvaamaan. Ai että, nää on niitä päiviä. Ja näistä taas päästiin jälleen kerran paikalle ja homma lähtee siitä, että ekana roudataan kamat paikalle ja sitten se pääkamera ekana pystyy, laitetaan monitori päälle ja vastaanotin siihen ja kun sen saa lukittua, niin sitten lähdetään rakentamaan ympärille kaikkea muuta ja tonne sivulle mä laitan 85 millisen, jossa on toi kelkka alla. Sitten rakennetaan päävalo ja seuraavaksi touhutaan sitten toi hiusvalo tonne taakse ja sinne mä halusin laittaa tommosen keltaisen, koska katossa ja tuolla kuvan takana näkyy tommoista keltaista valoa, niin vähän jekuttaa sitten se valo tulisi sieltä. Päävalo on tommonen luonnonvaloinen, koska tuolla vasemmalla puolella ruutu on noin isot ikkunat, niin jekuttaisiko sitten ihmisiä se, että näyttäisi, että valo tulee sieltä. Toivottavasti jekuttaa. Ja sivulle laitoin ton mustan taustan, että se olisi vähän niin kuin semmoinen negatiivinen filli, koska mä halusin tähän semmoisen vähän niin kuin jyrkemmän high-tech-valon, että tulee vähän semmoista niin kuin high-tech-meininkiä tähän näin. Mun mielestä tähän videoon sopii semmonen, niin sen takia tein semmoisen ratkaisun. Ja hiljalleen kaikki tässä näin pulerataan paikalle ja tää on vähän tämmöistä hidasta touhua. Ja tästä täytyy sanoa, että mä ostin tommosen monitorin Hollylandin Mars, missä on niin kuin lähetin samassa. Ja sen kuvan saa suoraan niin kuin kännykän ruudulle. Niin se säästää mun aikaa aivan sikana, kun mä voin itse mennä malliksi. Ja samalla vähän sit kännykältä katsoa, että miltä sitä valo näyttää. Et en mä nyt niin itteeni halua niin hirveästi katsoa, mutta lähinnä sitä valoa. Niin mun ei tarvitse niin asiakasta eikä ketään muuta pyytää siihen avuksi. Toi on säästänyt multa aikaa ihan sikana. Oli puoliksi heräteostos, mutta on osoittautunut erittäin käyttökelpoiseksi työkaluksi. Ja sit laitetaan prompteriin tekstit paikalle ja annetaan ton esiintyjän vähän ottaa touchia siihen samalla, kun mä sitten säädän kaikki loput kohilleen. Vilkaistaan tähän väliin sitten vähän, että miltä se touhu näytti sitten sieltä kentältä. Ja tämmöstähän se on ja esiintyjä on erinomainen. Sitten halusin, niin kuin mä siinä autossa itse sanoinkin, ja siinä tapahtui just tasan niin, mitä mä mietinkin. Eli eka vedettiin tuolla 35 ja 85 millisillä. Yksi setti läpi ja sitten kuten tuolla näkyy noi renkaat, niin sitten mä halusin vetää vielä toisen setin, eli mä vaihoin tuohon pääkameraan 50 millisen ja sitten tuohon sliderikameraa 28 milliseen. Ja jotta mä siihen sliderikameraan saan sen näkymään nuo renkaat, niin mun pitää sitä aika voimakkaasti laskea alaspäin. Ja siitä itse asiassa, ja se nyt johti vähän muuhunkin säätöön tuossa noin. Ettei harvoin sitä nyt ihan yhdellä pikkusäädöllä selviää. Mutta se mun mielestä kannatti meinaa siitä 28 millisen kuvasta siitä tuli tosi hyvän näköinen. Mä itse tykkäsin siitä, en tiedä. Tykkäävätkö muut? Nämä on vähän tämmöisiä makuasioita. Katsotaan sitten
miltä meidän lopputuotteet näytti. Mä laitan siihen vielä tekstit päälle, että saatte selvää, että mikä kuva on mistäkin. And if you as a leader want to develop or change your organization, it's best to start. Teamspective is the world's first network-aware engagement solution. Combined with AI, we provide you truly actionable people analytics. Welcome to the future of engagement work. No niin, sit saatiin hommat purkkiin ja aika hyvän näköistä matskua ainakin mun mielestä. Mitä? Jaakko, mikä jäi sulle fiilis tästä näin? Aivan maaginen tila löytyi, maagiset kuvakulmat löytyi, maaginen video tulossa. Mä oon kyllä todella tyytyväinen, että päädyttiin työskentelemään Sampan kanssa yhdessä. No niin, sit lähdetään kuule hommat pakettiin ja lähdetään kotiin päin. Kyllä vaan. Ja kuten noista muikeista ilmeistä pystyi päättelemään, niin oltiin itse asiassa molemmat aika tyytyväisiä jälkeen, mitä saatiin aikaa. Ja nyt videokin kun on valmiina, niin mä heittäisin jopa, että ihan syytä tyytyväisyyteen olikin. Ja kuten tuossa noin vähän näkyykin tuossa videossa, niin siinä oli otettu vielä kuvituskuvaa pelkästään noista renkaista, niin sen mä tähän loppuun duunasin ihan gimbalilla ja vähän ajelin niitä sun näitä ja käyttelin niitä sitten miten parhaaksi näin leikkauksessa. Vähän toikin tuommoista hölmön näköistä pyörimistä on, mutta Martti Servoa taas lainatakseni, että näyttää miltä näyttää, kunhan hyvältä näyttää. Sitten sen jälkeen vaan hommat pakettiin ja kotimatkalle. Sitten on taas kamat autossa, paketissa kaikki siististi, muistaakseni kaikki jopa tulikin vielä mukaan. No tälläkin kertaa keikka se meni ihan sika hyvin. Paikka oli aivan törkeä hieno. Jaakko oli kyllä, mä tiesin, että Jaakko on hyvä esiintyjä, mutta vähän mua yllätti siitä, että kuinka ensinnäkin pommin varma esiintyjä se oli. Ja toiseksi se, että se sai sinne just sen fiiliksen, minkä pitikin. Niin todella hyvä esiintyjä. Ja mä luulen, että se jälkimmäinen, missä tehtiin sitä 50 millisellä ja 28 millisellä, niin musta tuntuu, että se on niin voittaja. Se osoittautui vähän vaikeaksi sommittelu, varsinkin no se nimenomaan tietenkin se 28 millisen kanssa, koska se ensinnäkin on laaja ja toiseksi se on liikkuu, niin sehän näkee niin perhanasti, mutta pienellä jumppauksen saatiin sekin toimimaan ja mun mielestä se 28 millinen näytti aivan törkeä hienolta. Se oli tosi makea se kuva, että oikein innolla odotan, että miltä se sitten näyttää ihan kun laittaa siihen värit päälle ja laittaa sen kontekstiin. Ei se 35 millinenkään kyllä todellakaan huonon näköinen. Toi oli... En voi olla kuin tyytyväinen, en voi olla kuin todella tyytyväinen. Tää on jotenkin... Jäi todella hyvä mieli tästä näin itse kuvauksesta. Jaakko oli ihan hemmeti kiva ja taitava. Ja sitten tästä videosta on tulos sairaan magee. Ja ennen kaikkea päästään kuvaamaan, niin se on kyllä siistiä. Hei, nytten vielä kun muistan, niin tykätkää, kommentoikaa ja mikä se oli? Tilatkaa. Niin, niitä pitää nyt sitten teidän pitää tehdä. Näin joo, nyt loppuu tubetus, YouTubetus. Poliisikin menee ohi. Seuraavaa jaksoa.